Ciao, meikäläinen on Etsi ja tervetuloa uuden videon pariin. Pelaillaan tällä kertaa Hunger Gamesissa yksin, Mindplexissa backillä huohvi 64x Deathscape. Deathscapeista on otettu muutama juttu ja muuten tää on se 64x editti. Eli esimerkiksi sitä Deathscapeista on otettu miakat, icons ja mä en muista mitä muuta mä otin siitä, mutta joo. Tää on suurimmaksi osaksi 64x huohvi back edit, joten joo, löytyyhän YouTubesta tolla nimellä tai jollain vastaavalla. Joo. Mut hei, tällä kertaakin pelaillaan kitillä Brawler pitkästä aikaa ja joo. Mä en tiedä mitä tähän tulee. Tää ei oikeastaan huolennu mun FPS tää backi mitenkään erityisemmin. Et se on edelleen sen 20-30 ja tota. Joo. En mä tiedä. Anteeksi tästä äskeistä pienestä hiljaisuudesta, mä kuuntelin mitä siellä huudetaan. Mut joo. Tällä on joku. Tää on Brawler. Eikö tää on Barbar? Mitä? Se ei ottanut knockbackia. Ehkä se rollbackkäs vaan. Herranjumala. Ottakaa knockbackia ihmiset. Mindplexissä on nykyään välillä semmoista pientä, ettei ota knockbackia oikein ja rollbackkäällä ja pysyy vaan paikalla, että se ei liiku, mutta sitten kun tulee häkkärit, niin niitä ei sitten pysäytetä, että Mindplex, ottakaa tää vitun anti-cheatti pois, kun se ei kummiskaan toimi, niin älkää yrittäkö. Se mä oon tapellut eiliseen tämän päivän aikana varmaan 7 häkkäri. Ja kelatkaa vaan 2 päivässä. Rekt. Strafed, etten sanoisi. Mutta sanoinpas hihi. 44 blokkia tänne päin. Onks tässä, ei kun se on tuolla jossain alhaa. No en mä sinne halua mennä. Mä voisin mennä mun enchantamun kivimiekan tonne, kun tuolla on nykyään semmonen aina oleva enchanting table, joten joo, mennään sinne. Toivottavasti siellä ei oo ketään missään tässä lähellä. Mä en ehkä käytä mun compass trackia tähän, mutta katsotaan nyt silleen pienellä sivusilmällä. Okei, 45 blokkia tänne päin. Tuolla. Ei mitään erikoisempaa. Löydettiin makanan munia. Syödään tässä, kun mennään ylöspäin ja mennään tonne rantaan ja siellä oli joku just äsken. Joten joo. Tuolla. Silti me ei oikeastaan saada välttämättä mitään parempaa, mutta jos sillä olisi esimerkiksi bovi tai jotain, niin se voisi olla ihan jees. Okei, toivottavasti näin tiimaa. Toivotaan, että näin oikeasti tiimaa, koska se olisi vähän ärsyttävää. Okei, toi oli kompo. Katsotaan, että se yksi ei ole tässä. Okei, se ei oo. Se ei heitä meitä millään Brawlerilla välttämättä alas. Paino sanalla välttämättä. Okei, no niin, siitä. Rekt. Okei, no niin, me saatiin Bobby. Meillä ei ole flinttejä näköjään. En ainakaan usko. Ei. Ei näytä olevan flinttejä, joten en tiedä. Pitää ehkä tehdä asialle jotain. Hei, mut hei, meillä on arveita, joten me voidaan käydä enchanttaa meidän Bobby. Ja sit vois olla jotain hyötyykin. Nice. Tää on toinen yritys, mitä mä koitan kuvata, mut eka meni silleen, että mä koitin käyttää väärää Optifine-versiota ja väärää Minecraft-versiota, niin tää mappi ei oikein latautunut ja se oli vähän vituttava, joten ei sitä ois kukaan jaksanut katsoa. Mä käytin 1.8.0 Optifine H7. Ja nyt tää on 1.8.9 H7. Joten huom, ei I7, ettei se uusin, mutta on H7, joten tää on ihan se mihin. Mä saan parhaimman FPS ja mapin latauksen tällä, joten tää on ihan piru hyvä.
Tämä on piru hyvä. Joo, missä on porukkaa? Mä olisin ehkä tapella jotain muuta kuin tota Rosepse, joka on tää suplilla varmaan. Jotain rip. Mä en tiedä mihin se supli laskeutu. Okei, tuolla on joku. Onks tää se joku? Okei, hyvä, täällä on tosi heikot kamat. Niin kauan kunnes saatan tän suplin. Jaa, tää on tämmönen tryhardi. Joo, siis toi oikeesti. Herranjumala. Onkin jätkä elämä. Haluatko sä fight? Ah, se ottaa vedestä makeja. Lol, se oli kauan. Siis tää on oikeesti kunnon tryhardi. Stop tryharding, I'm trying to record. Okei, mä annan tän mennä tonne sillalle fightaa tota. Tää kyllä tulee kusee, mut mä annan silti tapahtuu, koska jolo. Jos mä menen ite perään. Fightatkaa, fightatkaa. Sotti tosta jonkin verran varmaan damage. Hetkinen, se on täällä. Eiku tää on joku toinen. Okei. Okay. Well that just happened. 41 blokkia. Hetkinen. Meillä on flinttejä yks, me voitais saada muutama arvi. No käydään täällä pyöksit tää eka. Sit meillä on... 1v1. Fightataan näin ahtaas tilas. Au. Älkää povatko mua. Au. Okei. Lotto cleanupperikin vielä voitti. Oh my god. GG. Lol. GG, kiitos kun katsoitte, toivottavasti tykkäsitte, jos tykkäsitte, jättäkää tykkää, tilatkaa kanava, jos ette sitä vielä tehnyt. Me nähdään seuraavassa videossa, se olisi siihen asti. Ciao!